No niin. Päivä alkaa olla päätöksessään. 14 vuorokautta oltu ja... Mutta niille, jotka on Pietarin tulossa, niin käyttäkää... Käyttäkää tota niin... jos teillä on taksisovellus, niin käyttäkää näitä premium-takseja tai niinku comfort-takseja, koska näissä kuskit on osaa ajaa. Mulla oli tossa, oliko se toisessa päivä, silloin kun menin sinne Tykistömuseoon, niin siinä oli tota, otin sitten sen halvimman, otin vaan sen halvimman sitten sen. Sehän meni saa ajaa tota suojatieloilevan päälle. Siis se tuli just se, se oli sellainen mutka, ja sit se tuli just se tota, niinku suojatielle astumas, tää ajaa siinä. Katoin, minä tein siitä valituksen kyllä, että eihän tollaista teidän ritariin, niin eihän tästä tuu mitään. Että uskon, että sillä on jotain rikkeitä, että eihän tollaista. Tollainen sit sellainen ajotapa oli semmonen, vähän niinku hällä väliin, että... Ja kyllä se autokin kertoo myös sitten sen, jos se on niinku tosi halpa. Se on teidän ritaria. Mutta on mie sitten niissä, silloin aikaisemmin kun täällä on käynyt, niin on sitten otettu niitä halpoja takseja. Niissä oli ihan asiallisiakin. Esimerkiksi naiset on tosi asiallisia. Ne osaa tosi rauhallisesti ajaa. Liiankin rauhallisesti, että tai siis silleen, että mitä nyt naiset ajaa? Mutta suosittelen, että mielellään käyttää Comfort-luokan takseja. Siitä ylöspäin sitten on Elite ja Premium, Comfort, Premium ja Elite. Elite sitten se maksaa joku 10 kilsan matka, maksaa jopa parikymppiä. Mutta se on sitten hieno auto. Ei paljon suomalaisille varaa taksikuskeen sellaisia. Mutta tota, ehdottomasti suosittelen. Suosittelen, mutta täällä kun tulee, tänne kun tulee, niin kyllä sitten niin harjaantuu semmoinen tietotaito sitten. Kyllä tässä 14 kerrassa on tullut semmoinen tietotaito jo, että mitä kannattaa käyttää, mitä ei. Mutta semmoinen video ja haikeen mielin huomenna kotia. Mutta elämä jatkuu ja todennäköisesti sitten enemmän videoa tulee tota. Taidan lähteä Amerikkaan päin. Heinäkuussa mulla on lomaa, niin sitten tulee ainakin paljon videoita. Mutta en kerro maata.